Pelitapahtumia enemmän huomiota keräsi avauserän rähinä. Jakub Voracek oli nostamassa pudonnutta hanskaansa, kun Pittsburghin supertähti Sidney Crosby tökkäsi sitä kauemmas. Philadelphian suomalaispuolustaja Kimmo Timonen esitti mielipiteensä ja jatkotilanteessa Pittsburghin puolustaja Chris Letang ja Timonen ottivat puhtaan nyrkkitappelun. Ottelu päättyi lopulta Philadelphian 8-4 voittoon ja joukkue johtaa ottelusarjaa nyt voittoin 3-0.